No niin, tässä harjataan Megiä. Megi ei oikein tykkää harjauksesta. No niin, tämä on esittelyvideo, että miltä vaikuttaa vihastunut villakoiran pentu. Pikkasen huono valaistus on kyllä. Megillä on sitten ikää vähän reilu 6 viikkoa. Se selvästi huomaa, että sä otat aina sen karstan pois, jos hän ärähtää vähän. Megi, rauhoituppa nyt. Noin, reipas tyttö. Kyllä se Meg siitä rauhoittuu, kun vähän opetellaan tätä turkihoitoa lisää. Pitäisiköhän tää laittaa pelotteluvideo tonne nettiin, että ei tuu liian, ettei tuu sellainen käsitys. Se masusta saattaa muuten vähän arastaa, kun se on vähän... Kokeillaanpa sitä toista harjaa. Otappa. Minä otan tästä. Ota vaikka tämä, tai sitten tuo kampa. Kammalla on varmaan helpompi. No niin. Kyllä se on ihan periaateperinne. Nyt se kato vähän rauhoittu. Varmaan se karsta pikkasen raapittaa. Oho. Elikkä tässä nyt videoidaan ärhäkkää pentua. Ja tarkoitus olisi, että varoppas, ettei se kohta hyppää. Ei se pääse. Tarkoitus on, että pentu opetetaan turkihoitoon alusta pitäen, eikä anneta periksi, vaikka vähän saattaa suuttua. Niin. Meg, katoppa. Kato tänne kameraan vähän. Katso. No niin, nyt Meg on tosi nätisti siinä. Hieno tyttö. Noin.